niin, tervetuloa tänne Ariel Kakkosen kyytiin. Tänne tietopläjäys veneessä nukkumisesta tai yleensä yksinpurjehtijan elämästä veneessä. Tietenkin kun mennään valtamerellä pitkiä matkoja vuorokausitolkulla jopa maailman ympäri, tosiaan mun ajatus maailman ympäri kierron pituudesta on noin 100 vuorokautta, niin pitää nukkua välillä. Ja se on aika tärkeä oleellinen osa ja sitä on nyt harjoiteltu tuolla Helsingin Uniklinikalla Markku Partisen joukkojen avulla ja oikein hyviä tuloksia saatu siellä tämmöisistä nopeista kevytyypnoosia rentoutumismenetelmistä, millä näissä oloissa, niin kuin nytkin sinne varmaan kuuluu, niin Mekkala on aika kova ja puhumattakaan sitten, kun purjehditaan ihan tosissaan, niin ryminen ja ryske ja pauke on hirveä ja pikkusen tuolla takaraivossa vähän voi huolikin painaa siitä, että mitenköhän täällä kaikki kestää ja miten homma sujuu ja etenee, mutta niissä oloissa on vaan pakko sitten, silloin kun on se hetki aikaa, niin päästä niistä ajatuksista irti ja saada itsensä uneen. Ne unet on noin vartista 3 varttia kerrallaan, niillä 4-6 tuntia vuorokaudessa kerätään sitä unta. Ja nyt viimeisimpien tutkimusten mukaan niin pitäisi yrittää kerran vuorokaudessa 1,5 tuntia nukkua yhtäjaksoisesti, mutta se ei tule joka vuorokauden aikana. Joka vuorokausi varmaankaan onnistumaton kisan aikana, mutta joka tapauksessa aikaisemmat kokemukset 4 kertaa Atlantin yli yksin purjehtineena, niin voin sanoa, että ihan hyvin se on toiminut ja riittävästi mä oon sitä lepoa saanut ja ollut sitten vielä maaliin tullessa jollakin tavalla toimintakykyinen, koska tietysti se uni on niin ratkaisevan tärkeässä osassa sille, siinä kohtaa, kun pitää tehdä päätöksiä reitin valinnasta, pitää turvallisesti kuitenkin purjehtia ja kaiken tekemisen pitää perustuu siihen, että siinä on järki ja ajatus mukana ja turvallisuus tulee sitten sitä kautta siihen samaan. Ja jos kaikki tietää, jos ei ole nukkunut hyvin pitkään aikaan, niin silloin se ajatus alkaa vähän kangertelemaan ja ei ehkä välttämättä ole ihan niin hyvässä toimintakykymoodissa kuin mitä on hyvin levänneenä. Tässä se on jotain siltä väliltä ja se toimintakyky pitää yrittää saada pysymään semmoisena, että ei ole itselleen vaaraksi täällä ja pystyy tekemään tosiaan järkeviä päätöksiä kilpailuiden ja sitten sitäkin kautta paremmin